Me tultiin tekemään rikosilmoitusta, kun rikollisia tää kaupungissa paljon. Ja teki banaanipää. Mukatti mies. Ei tää... Aivan kova. Mä oon Antti. No. Mun on pakko... Mulla on info. Mä oon ylpeä. Auki on. Että te olette Vittu kun mä en kuule. Sä poliisi. Ai mitä? Mä olen ylpeä susta, että sä aloit ampua noit Midnight Clubia. Sä poliisi. Mitä vittu te ite jäitte äsken? Kiitos. Ai me? No jompikumpi teistä vittu Ei oo kyllä kumpikaan meistä jäänyt, että... Oot sä Midnight Clubi vai? On.